sota päättyy muualla 13. päivä kello 11, niin nää ei lopeta, vaan tää kaupunki pitää vallata ennen kuin lopetetaan. Mutta kuitenkin näin ei sitten käynyt. Mutta siellä oli sellainen suunnitelma, että periaatteessa kaupunki pitää vallata. Niin kuin 44 vallattiin tuonne missä oltiin siellä tieharvalla. Että tämmönen tilanne, jos ajattelee talvisotaa vielä, niin aika vähän ne sai aikaisiksi tänne päin, mutta paljon me menetettiin taas sitten kuitenkin lopullisessa rauhanneuvottelussa. Että vaikka se porukat oli jaettu silleen, että pohjalaiset oli hyökkäämässä, ne oli narulla poissakin ja sitten kun oli käsky, niin poikki. Hämäläiset pantiin puolustamaan, kun ne ei ymmärrä lähteä mihinkään siitä. Ja savolaiset pantiin neuvottelemaan parhaimmat rauhanajot. Ei onnistunut. Niin justiin tuli mieleen, että aika paljon niissä rauhanteoissa loppujen lopuksi menetettiin. Siinä menetettiin eniten. Lopputuloksesta voisi päätellä, että hämäläiset oli hyökkäämässä. Lähdetään syömään, niin päästään suunnitelleen kotiin lähtemään. Tässä oli viimeiset taistelut ja kahinat nyt sitten tällä reissulla.